Moikka vaan katsojat, Ronita Gamer tässä näin, ja moni teistä väitti, että mä en oikeesti pelaa Robinin kanssa. Niin me sovittiin tapaaminen oikeassa elämässä, että te jotkut sitten uskoisitte, että me ollaan kavereita tosissaan. Tässä vähän video siitä. Joo joo, mitä Roba? Haluatko kuulla vitsin? Suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Minne sä lähet? Tää vitsi jäi kesken. Tuu nyt takas!